Oikein hyvää päivää katsojat, Ronin Gamer tässä näin, ja sori, että mä näytän ihan normaalilta ES-Jonnelta nykyään, nimittäin mun kampaus on vähän muuttunut. Mä menin parturiin, olin silleen, ananas! Sitten se parturi oli silleen, anteeksi, kuka sä oot? Ananas! Miksi sä huudat ananas? Ananas! Se oli silleen, koska mä soitan poliisi? Sitten mä oon silleen, ananas. Sitten se oli silleen, aa. Sitten se googlasi nopea analaksista kuvaa ja leikkasi mutta. Mut joo, taas kerran tää video on tehty yhteistyössä nuortenlinkki.fi-sivuston kanssa. Voitte mennä katsomaan niiden sivustot, ne löytyy videon descriptionista. Mutta kuitenkin, mä mietin, että mä voisin puhua tässä videossa joukkueurheilusta. Ja että siitä tulisi vähän mielenkiintoisempi, niin mä ajattelin kertoa myös mun lapsuuden mielikuvituskaverista. Mutta tähän tarvitaan vähän pohjustusta, että miten tähän tilanteeseen on päädytty. Eli siis, mä muutin maalta Helsinkiin 8-vuotiaana vai 7-vuotiaana. Ja mulla ei siellä maalla ollut hirveästi kavereita. Mä olin aika ns. Yksinäinen. Mulla oli muutama koira, kenen kanssa mä leikin, ja sit oli kärpäsiä, kenen kanssa mä leikin. Ja sit mulla oli itseasiassa velikin, mutta se nyt oli meni niiden kärpästen taakse tärkeysjärjestyksessä. Ja sit mulla oli myös mielikuvituskaveri nimeltä Mikko. Tää Mikko oli mäkihyppääjä. Ja se oli aina välillä kärpänen. Yksi päivä mä otin semmosen kahvimukin, laitoin sinne vettä. Ja sitten laitoin sinne veteen hiusponnareita. Ja sit mä ajattelin, että kun se Mikko on kärpänen, niin se lentää sinne ja haluaa uida siellä vedessä. Mut ettei se huku, niin se voi ottaa kiinni niistä hiusponnareista. Mä en ymmärrä edelleenkään, että miten mä muistan tän jutun. Ja kuinka järkevältä se kuulosti mun päässä, kun mä olin joku 5, mut näin mä tein. Mun vanhemmatkin aina ihmetteli, että kukahan tää Mikko on oikein, mistä toi Roni koko ajan puhuu. No, loppujen lopuksi ne ymmärsivät, että joo, se on mielikuvituskaveri, mutta ei ne mua vienyt minnekään psykiatriseen hoitoon. Ehkä olisi ollut syytä. Ehkä ei. Mut joo, Mikko ei oo siis olemassa. Vai mitä? Mutta siis, joukkueurheilu. Siitä mun piti puhua vähän niinku tarkemmin ja kuinka suuri se on ollut mun elämää. No, kun mä muutin sieltä maalta Helsinkiin, niin mä olin todella ujo, arka ihminen. Niin kuin varmaan moni ihminen muutenkin on, vaikka ei olisi muuttanutkaan mistään maalta, vaan ihan ylipäätänsä on vaan ujo. Niin, mä menin sinne treeneihin ja itkin 24/7. Mä tulin tänne Helsinkiin ja olin treeneissä ja aina kun mä menin vaan, niin mua alkoi jännittää niin paljon muiden ihmisten olemassaolo, että mä aloin itkemään. Mä vaan itkin ja pillit ja mun vanhemmat oli silleen, että jos sä itket, niin sit tullaan huomenna uudestaan. Jos sä itket silloin, niin sit tullaan ylihuomenna uudestaan. Tää ehkä oli vähän julma ratkaisu sinänsä jonkun mielestä, mutta itse asiassa se oli ainoa oikea ratkaisu. Koska kyse ei ollut siitä, että mä en nauttinut siitä. Mä tykkäsin todella paljon urheilla, mutta ongelma oli se, että mä vaan pelkäsin muita ihmisiä, kuinka ne tuomitsis mua ja niin edespäin varmaan, en mä tiedä. Mitähän 7-vuotiaan pääsi sitten oikein liikkuu, ei varmaan mitään. Mut lopulta sitten, kun mä kävin uudestaan ja uudestaan siellä treeneissä, niin yhä vähemmän mä aloin itkemään siellä. Mä treenasin varmaan puoli tuntia, sit mä tein jotain tyhmää ja sit mä aloin itkeä ja sit mä lähdin taas kotiin. Samalla aikaa sitten, kun mä vaan pelasin sitä jalkapalloa ja en edelleenkään puhunut yleensä kellekään, että mä olin aika hiljainen edelleen, niin samaan aikaan siitä niinku kasaantui semmonen porukka ja totta kai me oltiin samalla ala-asteella, niin sielläkin pelattiin jalkapalloa ja siellä pääsi pelaamaan kaikkia kavereita vastaan, jotka oli myös jengissä. Ja sit me oltiin niinku kavereita sekä koulun ulkopuolella että koulussa silleen, että hei, älä kiusaa tota noin, se pelaa mun kanssa samassa jalkapallojoukkueessa. Jos tuli semmonen NS-yhteisö, joka oli mun mielestä aika jännä juttu, koska en mä niille koskaan puhunut, mutta joku meitä yhdisti ja se oli joukkueurheilu. Ja nykyään mä oon miettinyt, että kuinka suuri asia se oikeasti on, joukkueurheilu. Tai ihan, ei ole pakko olla joukkueurheilu, voi olla urheilu ylipäätänsä. Tai sitten vaikka joku, en mä tiedä, piirustuskerho, ihan mikä tahansa, missä porukkaa tulee kasaan ja tehdään jotain yhdessä. Nimittäin urheilus joutuu aika niin kuin jännittäviin tilanteisiin, kuten vaikka jos salibändissä tulee rangaistuslaukaus. Niin sä menet sinne kentälle yksin, kaikki vastustajat ja omat jengiläiset kattoo sua, kun sä kävelet sinne ja epäonnistut tai onnistut. Ja itse asiassa se, että sä epäonnistut, niin se kasvattaa sua ihmisenä todella paljon nimittäin. Mä muistan, kun mä itse epäonnistuin kerran rankkarissa, kun mä olin joku 10 tai 11 vuotta, niin mä itkin ihan sairaasti, varmaan 1,5 tuntia, ja sanoin, että mä en enää koskaan pelaa salibändiä, mä en enää koskaan vedä rankkaria, mä en koskaan enää tee mitään.
Ja mun isä oli silleen, että voit sä nyt taas lopettaa ton ruikuttamiseen. Mut mitä mä tarkoitin tuolla on se, että ihan mitä taas sä teet kodin ulkopuolella, jossa sulla on jotain paineita, jos sun pitää esiintyä tai tehdä jotain ylipäätänsä muiden ihmisten edessä, luottaa omiin taitoihin, kaikkea tollaista, niin se kasvattaa sua ihmisenä todella paljon. Mutta siis tiivistettynä mä veikkaan, että 90% siitä, mitä mä nykyään oon, perustuu siihen, että mä oon harrastanut joukkueurheilua tai urheilua ylipäätänsä. Se on muovannut mua ihmisenä niin paljon, se on luonut uusia ystävyyssuhteita, se on opettanut mua olemaan erilaisissa tilanteissa silloin, kun mua jännittää todella paljon. Silloin, kun mun pitää oikeasti luottaa mun omiin taitoihin. Silloin, kun epäonnistuu ihan sairaan pahasti. Tai silloin, kun onnistuu ja iloitsee yli kaiken. Sen takia, jos sulla on mahdollisuus harrastaa jotain, tai sä harrastat jotain, niin pidä sitä kiinni. Älä lopeta sitä. Nimittäin mäkin oon miettinyt tosi usein, että nyt mä lopetan kyllä ton ja ton ja ton, koska joku muu on kiinnostava just sillä hetkellä. Mutta kun mä oon pitänyt niistä kiinni ja oikeasti jatkanut sitä, niin se on ollut tärkein asia mun elämässä varmaan. Ja voi olla, että mä oon tylsä ihminen, koska urheilu on ollut mulle niin suuri osa elämää, mutta mä veikkaan, että mä en oo ainoa. Mutta kertokaa kommenteissa, jos teillä on jotain urheilutarinoita tai mitä te ylipäätänsä harrastatte tai teette. Olisi hauska kuulla. Mutta joo, tää video taitaa olla tässä näin. Laittakaa kommentteihin myös tulevia puheenaiheita. Mulla on aika monta päässä, mutta aina on kiva saada lisää. No mutta, mun nimi on Ronny the Gamer, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!